Mistä teillä kumpus se ajatus, että toisitte just nyt valmiita muutokselle? Suomalaiseen mökkeilyyn liittyy aina tarinat ja tunteet. Tarina kertoo, että joku konfliktin aikana just tänne on kaivettu joku tunneli. Minkälaisia hetkiä ja kohtaamisia mökillä on vietetty ja toisaalta minkälaisia toiveita ja haaveita liittyy mökkien tulevaisuuden unelmiin. Mun mielestä tietenkin mökillä olisi kiva, jos ei olisi selkäkipeä. No mielellään. Mökkien muodonmuutokset ei koskaan ole pelkkää pintaa, materiaalien valintaa eikä järkiratkaisuja. Tää on ihana paikka. Tavallaan niin järjellä sitä ei kyllä pysty selittämään. Pikkasen on päässyt levähtämään käsiin. Mä rakastan sitä, että suomalaiset oikeasti pystyy heittäytymään, joko välillä vähän hulluttelemaan, kun kyseessä on mökki, huvila tai huussi. Me saatiin Katin kanssa taas olla mukana erilaisten haaveiden toteuttajina. Huvila ja huussin 12 tuotantokaudella tehtiin 10 muutoskohdetta ympäri Suomea. Me vastattiin Katin kanssa kohteiden suunnittelusta, mutta taitureita vasta olivatkin nuo meidän mahtavat urakoitsijat. Ilman heitä mistään hän ei olisi tullut yhtään mitään. Näin se menee. Suunnittelija, urakoitsija, urakoi. Mitäs tänne makuuhuoneeseen pääsee sitten? Niin se vähän laajenee. Herranen aina. Mennään vaan. No ei pidetä jännityksestä. Puu. Silmät auki. Tervetuloa mökille. Eerinin Bullin ja Jere Lehtisen mökit kokivat täydellisen muodonmuutoksen ja niin myös Tuomas Kyrön ihan massiivinen piha. Siis ihan mieletöntä. Tämä on niin hienoa. Mä haaveilin tällaisesta. Aina välillä luulee, että on jo nähnyt kaiken, mitä mökkien ja pihojen suunnitteluun voi liittyä. Mutta tällä kaudella tuli eteen ihan ekan kerran kohteita, jossa päästiin tekemään jotain semmoista, mitä ei aikaisemmin ole tehty. Tuntuu jo heti, että haluaa muuttaa tänne. En mä edes tiennyt, mitä me niinku haluttiin, mutta onneksi joku näköjään tietää. Ei oo totta. Mutta usein kysytään, miten sitä aina jaksaa uudelleen ja uudelleen aloittaa uudet projektit ja muutoskohteet. Mun vastaus siihen on helppo. Se tunne, kun saa puhallettua jonkun uuden hengen paikkaan silti niin, että se vanha säilyy ja tuttu sielu pysyy tallella. Mikä voisi olla sen merkityksellisempää? Ihana! Just se hetki, kun ihminen avaa oven tai silmänsä ensimmäistä kertaa hänelle tärkeään paikkaan, jolla on juuret ja menneisyys, mutta silti kaikki on uutta ja ollaan ihan uuden alun äärellä. Se monesti tuntuu elämää suuremmalta. Mä oon tosi kiitollinen, että mä saan olla just niissä hetkissä mukana. Oi ei, kyllä vaan niinku ihan liikuttaa se. Huhhuh. Oi.